olla, että meidän täytyy varautua siihen, että meillä on joku 2 tai 3 hyvää kahvilaa siellä. Ja voi olla, että yksilön vapaus ei toteudu ollenkaan. Sä et välttämättä pysty valikoimaan niin monista erilaisista papulajikkeista tai siitä, että mikä niiden pahtoaste on. Saatikaan, että miten ne grindataan sulle. Reporterin tehtävä ottaa selvää näistäkin asioista ja kertoa, että mikä tää on, tää napapiirin salaisuus. Mikä tää pohjoisin kaupunki täällä Suomessa on. Totta kai me halutaan kertoa se rehellisesti ihmisille. Vaikka meidän täytyisi tinkiä sitten vähän kahvilaadusta. Nyt mä alettais pikkuhiljaa lähestyä Kemijärveä ja mä sain meidän taustatiimiltä sellaisen tiedon, että meillä olisi ehkä mahdollisuus tavata tää Kemijärven kuuluisi huippublokkari. Mä yritin tehdä tutkimusta, mutta algoritmit, mitä tahansa on tapahtunutkaan, niin ei antanut mitään tietoa, kuka tää kaveri on. Ja tää on tosi mielenkiintoista, koska ainakin mulla jännitys tiivistyy ennen kuin me tavataan tää henkilö, että millainen hahmo on kyseessä ja me pystytään tekemään yhteistyötä tämän dokumentin osalta varmasti. Mutta mä luulen, että meidän on pakko pysähtyä kyllä nyt johonkin ja kysyä vähän neuvoa, koska vaikka navigaattori näyttää, että me ollaan keskustassa, niin tää on joku lähiö. Me ei nyt tätä ihan ydintä olla varmaan tavoitettu. Täällä ei ole muutama rakennus ja aika paljon metsää, että nyt kyllä on pakko pysähtyä ja kysyä. Tuolla torilla on joku mies, käyn kysymässä siltä. Herra, hei! Voiko pysäyttää? Päivää. Päivää. Dokumenttia ollaan tekemässä ja ajattelin kysyä, että mistä hän löytäisi keskustaa navigaattorin mukaan. Niin... Keskustapuolue. Katri Kulmuni. Minulla tulee 2 asiaa mieleen Katri Kulmunista. Mutta en nyt vain kuulemaksikaan muista, mitkä ne opinat. Ollaanko lähiössä nyt? Yritetään löytää Kemijärven keskusta. Ai, Kemijärven keskusta. Tiedätkö uimahalli? Tavallaan. Entä se uimahallin jälkeen se liikenneympyrä? Ehkä ajettiin siitä. No niistä älä välitä helvettiäkään. Se keskusta tulee niinku tuohon suuntaan. Ja on sitä vähän sen tuossakin. Ja nyt me olemme semmosella aukialla tässä. Keskusaukialla. Mitä te kysyitte? Kiitos. Kiitos. Kiitos paljon. Sehän oli lähempänä kuin arvattiinkaan. Eli navigaattori oli siis oikeassa, mutta... No, ei se auta. Etitään kahvila. No nyt kun me saatiin tietää, että me tosiaan ollaan tässä Kemijärven ihan keskustassa ja ytimessä, niin nyt me voidaan oikeastaan vasta sitten porautua ja syventyä tähän, että mikä tämä kaupunki niin kuin todellisuudessa on. Ja meillä on hieno tilaisuus Kemijärven kaupungilta. Me saatiin oppaaksi Kemijärven kaupungin kaikkien asioiden asiantuntija Jorma Johnson. Ja me haetaan Jorma meidän kyytiin. Jorma odottaa meitä jossakin patsaan luona. Ja mä luulen, että Jorman avulla me pystytään saada selville se, että mikä on tämä napapiirin salaisuus, Suomen pohjoisimman kaupungin salaisuus. Lähdetään hakemaan Jorma. No nyt näyttäisi siltä, että Jorma on täällä patsaalla. Jorma! Jorma! Hei! Ah, te olette ilmeisesti... Kimmo Jänttilä, toimittaja. Jorma Johansson, filosofi. Ah, erittäin hienoa tavata. Todellakin. Toivotan lämpimästi tervetulleeksi tänne Kemijärvelle sarvikuonojen maahan. Ei ole sattumaa, että olemme asettuneet tapaamisessamme juuri tälle kohtaa taivasta. Jaha. Onko mahdollista, että lähtisit meidän mukaamme näyttämään vähän kaupunkia ja tutustuisimme ehkä kaupungin tähän salaisuuteen, mistä niin paljon puhutaan? Mysteerit ja salaisuudet ovat erityisalaani. Eittämättä voidaan esittää hypoteesi. Onko salaisuus sittenkään salaisuus, jos paljastamme sen tässä ja nyt, tänään, sinulle ja kaikelle kansalle? Toivomme kuitenkin, että tämän hypoteettisen ajatuksen sisältä löytyy vastauksia, jotka saavat meidät edelleen pohtimaan globaalin tahtotilan, ulkoisen motivaation,
ja kaiken sen, mitä syventyvä individualismi maailmassa saa aikaan korreloidessaan kenttään, jonka kautta puolestamme koemme nämä arkisina kokemuksina. Aivan. Uskotko, Jorma, että täältä löytyy erikoiskahveja? Pidätkö erikoiskahveista? Usko sinänsä on ihmisen individuaalinen, henkilökohtainen, niin sanottu subjektiivinen kokemus. Itse kokemusperäisesti voin sanoa, että kyllä kahvin ystävälle täältä Kemijärveltä aina paikka löytyy, mutta katsotaan tuota tuonnempana ja sekin riippuu aina siitä, mistä katsoo. Olen lähes sanaton. Ehkä mennään. No Jorma, me ollaan nyt tässä Suomutunturin juurella. Mikä merkitys Suomutunturilla on Kemijärven kaupungille ja Kemijärven kaupungin matkailulle? Ensinnäkin voisimme lähestyä tuota kysymystä lähinnä asettamalla jonkinlaisen hypoteesin. Hypoteesi, joo. Hypoteettisesti Suomuhan on eittämättä Kemijärven helmi. Just. Ja kun katsot tuonne alarinteeseen, tuo hengästyttävä näköala saa vääjäämättä mieleen tuon surullisen tapahtuman tulipalosta. Mutta toisaalta se tuo mieleen myös uljaan sankarillisen uuden huomisen tavoittelun ja aamunkoiton, jossa kuin feenikslintu tuhkasta nousee uusi uljas hotelli, joka edustaa eittämättä ainakin noin hypoteettisesti uutta komeaa tulevaisuutta. Täällä on rinteitä. Uskotko, että tänne löytää väki joka vuosi kerta toisessa jälkeen? Mikä on suuntaus? Kysymys kuuluu pikemminkin ainakin noin hypoteettisesti. Mitä ihminen on? Onko se virvaliekki loputon? Onko se jotakin, mikä tarvitsee jatkuvaa globaalin talouden painetta? Vai tarvitseeko ihmisen kuitenkin saada vain elämässään ne peruselementit, lämpöä, suojaa, turvallisuutta, hyväksyntää ja sitä kaikkea? Mielestäni Suomu voi tarjota. Olette miellyttävä mies, Jorma. Tämä on ihana kuulla. Ainakin noin hypoteettisella tasolla. Kiitos, kiitos. Jatkammeko matkaa? Miksi emme ottaisi askeleita tällä kertaa alaspäin? Itse ajattelen näin, että olen puoleksi tunturilla ja puoleksi tunturissa. Vaikka lasini on aina puolillaan, niin pääni on kyllä aina täynnä. Matka on aina helppo alamäkeen. Huomattavasti haastavampi ylämäkeen. Ja meillä Kemijärvellä tämän koko globaalin talouden paineessa olemme tilanteessa, jossa ylämäki voi uuvuttaa, mutta alamäestä olemme saaneet jo tarpeeksemme. Suomu on tulevaisuutta. Aivan uskomaton paikka kyllä tuo Suomu. Ja mikä persoona Jorma onkaan. Jorma osas tuoda jotenkin kansankielelle selkeästi ilmi se, että mikä merkitys Suomulla on tälle alueelle. Minkälainen merkitys Suomulla on koko turismille ja koko tämän seudun hyvinvoinnille. Jorman suosituksesta me tullaan tapaamaan myös seuraava henkilö. Hänen nimensä on Kalle. Ja Kalle on luvannut tulla esittelemään meille vähän lisää Kemijärveä ja kertoa taustoja, minkälaista on työskennellä Kemijärvellä. Ja ehkä me päästään lähemmäksi tätä napapiirisalaisuutta. Mikä salaisuus ja kauneus kätkeytyy tähän uskomattomaan kaupunkiin? Sen verran täytyy vielä tarkentaa, että Kallehan on töissä tässä paikallisessa kampaamossa, niin käymään katsomassa, onko mies paikalla. Moro, moro. Onko Kalle? Moro. Terve. Kimmo. Sä tulit. Hei, nakkaapa takki narikkaan. Selvä. Tervetuloa peremmältä. Jormalta muuten kovasti terveisiä. Jaa, te olette tavannut jo. Joo. Jormahan on mainio tyyppi. Ollaan, tunnetaan kyllä jo. Okei. Mitä sä, Kalle, mitä sä voisit kertoa meille Kemijärvestä? Miten tää on erityinen paikka ja miten sä alun perin tänne? Täällä asuu erityismiehiä ja erityisnaisia. Itse kävin syntymässä tuossa Niemessä, eli Pelkosen niemellä. Ja no, mutta kyllä minä silloin heti jo, hetkinen, 56, 57, 58, 59, jotakin se oli semmoista, kun muutettiin tänne ja täällä minä olen siitä asti ollut. Okei. Miten Kalle sitten, sä oot muotialan parissa ja sulla hiukset ja muoti on ylipäätään tuttua, niin
Mitä harrastuksia? Riittääkö tällaisessa pienessä kaupungissa, Suomen pohjoisin kaupunki, onko täällä mitään annettavaa tämmöiselle taiteilijalle? Mitä sä harrastat? No tämähän on semmoinen toimiva kaupunki, että niin, täällähän on niin kuin kaikki, mitä sitä niin kuin ihminen tarvitsee. Että ruokakauppa on, jonkunlainen uimahallikin on, ja hyvä onkin itse asiassa se, ja on urheilukenttää. Ja jos haluaa tehdä semmoista rankempaa niin kuin liikuntahommaa, mistä niin kuin itsekin tykkää, niin tuo Väänästeri ihan vetää sitten semmoista jumppaa, että siellä kyllä lähtee körttiläisyys. Justiinsa, joo. Mutta ja onhan se tuossa Rovaniemessä tuo lentokenttäkin, että sinne nyt ei ole tuosta, kun jos meikäläisen ajotavoillakin mennään, niin se on semmoinen alta puoli tuntia, niin sä olet lentokentällä ja siitä pääsee sitten mihin päin vain, että olen minä käynyt Lontoot ja olen minä käynyt Milanot ja kaikki maailman paikat tähän ikään mennessä ja ei se ole sen kummempaa se elämä siellä kuin täälläkään. Joo. Täällä on kuulemma joku tunnettu blokkari. Niin, Persis. Aha. Tiedätkö hänestä kertoa? Tiedän paljonkin, mutta Persis on nero. Okei. Okay. Kun se tuo sellutehas tuosta lopetettiin, niin moni jäi siinä niinku tyhjää atuilemaan, että kun ei ole niinku mitään hommia mukaan, niin Persis ei jäänyt siinäkään neuvottomaksi. Se keksi sen blokkaamisen. Semmoinen hahmo, että se kannattaa käydä melkein teidän haastattelemassa. Jaha. Ja se on maailman kuulu kemijärveläinen lokkari. Te löydätte sen siitä mestarin kievarista, mutta ilta-aikaan. Selvä. Miten Kalle, uskaltaako kysyä, että... Äläpä koske minua. Niinpä, joo. Suositteletko, että lähdettäis käymään sillä Persiksen tykönä? No totta, ihmeessä menettä käymään Persiksen tykönä. Selvä. Persis on erityismies, niin kuin me kaikki. Totta. Mitenkä, ootko sinä muuten soittomiehiä? No nyt kun kysyit, niin kitaraa soittelen, laulankin vähän. Jaa, minun on enempi noita hanurimiehiä. Käännypä pikkusen. Siis näin? Joo, kyllä. No mutta hei, mukavako poikkesitte ja no, kertokaahan terveisiä. Kiitos Kalle, me kerrotaan. No niin, ei kun hei. Hei.